Maailmassa on paikkoja, jotka saavat ihmisen hiljentymään kauneutensa äärellä. Paikkoja, joissa historia ja sen värikkäät vaiheet ovat käsin kosketeltavissa. Yksi tällaisista paikoista on epäilemättä Turun aluevesillä Hiittisten saaristossa sijaitseva Bengtskärin majakkasaari. Bengtskärin suosio johtuu lähinnä kolmesta syystä. Ensimmäinen on se, että Bengtskär oli ensimmäinen majakka, joka avattiin yleisölle. Yleensä aina oli kielletty saapuminen majakkasaarille, mutta Bengtskärissä toivotettiin vieraat tervetulleeksi ja vieraita rupesi sitten tulemaan myös. Ja toinen syy on se, että Bengtskär on Pohjoismaiden korkein majakka. Se on mahtava rakennus ja sijaitsee avomerellä, että ympäristö on ainutlaatuinen. Ja kolmantena, mutta ei mitenkään vähäisimpänä syynä, ehkä tärkeinkin on se, että Bengtskärillä on hyvin dramaattinen historia. Se on kokenut kovia molemmissa maailmansodissa ja lisäksi siellä on asunut perheitä aika ankarissa olosuhteissa ja tämäkin kiinnostaa ihmisiä. Aina 1870-luvulle asti Hanko oli ollut vain pieni kalastajakylä, kunnes tilanne alkoi vuosikymmenen alussa hiljalleen muuttua. Bengtskär rakennettiin vuonna 1906 ja sen tehtävänä oli turvata talvimerenkulku Hangon satamasta maailmalle. Kun talvimerenkulkua ruvettiin suunnittelemaan 1800-luvun puolivälissä, niin todettiin, että Helsingin ja Turun satamat eivät voi tulla kyseeseen, koska ne jäätyvät. Että ainoa paikka, johon saatettiin ajatella talvisatamaa, oli Hankoniemi. Ja sinne sitten valmistui vuonna 1874 Suomen ensimmäinen talvisatama. Ja Bengtskärhän sijaitsee Hangon edustalla noin 25 kilometriä Hangosta lounaaseen. Ja kun talviliikenne sitten aloitettiin, niin todettiin, että nämä Bengtskärin vedet oli erittäin vaarallisia. Ja sattui aina silloin tällöin karilleajoja ja myös haaksirikkoja. Ja sen takia sitten todettiin, että on pakko rakentaa majakka turvaamaan tämä liikenne. Ja siitä syystä sitten ruvettiin suunnittelemaan tätä majakkaa. Vuonna 1895 senaatin asettama meriliikennetoimikunta totesi Bengtskärin luodon parhaaksi paikaksi uudelle majakalle ja toimitti valmiit suunnitelmat piirustuksineen kauppa- ja teollisuustoimikunnalle 14. huhtikuuta 1897. Rakentamiseen ryhdyttiin vasta vuonna 1906, sen jälkeen kun Bengtskärin vesillä oli uuden vuoden päivänä 1905 sattunut tuhoisa haaksirikko. Tuhoisan haaksirikon uhri oli Suomen uusimpia höyrylaivoja edustanut SS Helsingfors. Arkkitehti Florentin Granholmin piirtämän Bengtskärin majakan rakennustyöt saatiin käyntiin 22. päivä tammikuuta 1906. Jo kuukauden kuluttua saarelle tuotiin ensimmäinen parakki, johon rakennusmestari sekä 32 kirvesmiestä ja kivenhakkaajaa asettui asumaan. Tätä ennen työt olivat edenneet vain suotuisten säiden salliessa, mutta nyt voitiin edetä paljon tehokkaammin työmiesten asuessa itse saarella. Majakan rakentamisessa oli alkuvaiheessa paljon hankaluuksia, kun työt aloitettiin siellä talvella 1906. Niin jossain vaiheessa esimerkiksi koko dynamiittivarasto huuhtoutui mereen. Mutta talven jälkeen niin säät suosi kovasti tätä rakentamista ja monta sataa laivaa pääsi sitten Bengtskäriin kevään ja kesän aikana tuomaan rakennustarvikkeita.
Suurin osa näistä tarvikkeista ja myös näistä ihmisistä, jotka siellä oli töissä, niin tuotiin purjelaivoilla. Ja enimmillään työntekijöitä oli noin 120 miestä ja naista kesällä 1906. Mutta majakka saatiin valmiiksi 9 kuukaudessa ja sitä pidetään kyllä merkittävänä saavutuksena. Hangö-lehti kuvailee elokuun 14. päivänä 1906 ilmestyneessä artikkelissaan harjannostajaisia. Ensi kertaa majakalla vierailevina hämmästyimme saarelle pystytettyjen parakkien ja varastojen suurta määrää. 4 asuinparakin lisäksi siellä oli sepänpaja, sauna, suuri keittiö ja siihen kuuluva ruokasali ja niin edelleen. Uljaana ja vaikuttavana majakkarakennus kohotti harmaat muurinsa matalien ja punaisiksi maalattujen parakkien yli todistaen kulttuurin jälleen ottaneen pitkän askeleen eteenpäin. Lokakuun lopulla, kun muuraustyöt oli saatu valmiiksi, alettiin asentaan lähes 90 000 markkaa maksanutta valolaitteistoa. Majakan valo tuotiin Ranskasta. Se oli erittäin kallis laitteisto. Edusti 1/5 majakan rakennuskustannuksista tämä valolaite. Ja se toimi valopetroolilla. Ja se edellytti kyllä, että siellä jatkuvasti oltiin valvomassa sitä palamista, että se ei sammunut ja kannettiin petrolia sinne ylös torniin. Ensimmäiset välähdykset majakan Pariisista ostetusta petrolikäyttöisestä valolaitteistosta nähtiin 19. joulukuuta 1906. Tämä vain alle 9 kuukautta perustuksen räjäytystöiden aloittamisen jälkeen. Ottaen huomioon tuon ajan työvälineet ja rakennuskeinot on suoranainen ihme, että majakka rakennettiin niin lyhyessä ajassa. Vuoden 1907 talvella majakkaan asennettiin vielä valtava sumusireeni, joka oli suunnattu etelään. Normaalisti sen edessä pidettiin 2 luukkua, jotka avattiin parvekkeelta, mikäli sireeni piti ottaa käyttöön. Sumutorvi taas oli 7 metriä pitkä peltitorvi, joka oli asennettu ullakolle. Ja se ulvoi sitten kompressoreiden voimalla ja kompressorit taas saivat ilmaa kuulamoottoreista. Ja se oli niin kova tämä ääni, että majakka tärisi aina kun sumutorvi ulvoi ja ääni kuului 30 kilometrin päähän. Heti kun majakka oli saatu valmiiksi, niin sinne muutti 5 majakanvartijaa. Ja he saivat ottaa perheensä mukaan. Ja siellä asuttiin sitten, jokaiselle oli oma asunto ja jokainen hoiti omaa huushollijaan. Et se ei ollut mitenkään semmoista yhteistaloutta. Ja majakan vartijat, niin heidän piti ympäri vuorokauden valvoa merialuetta. Ja heillä oli täys työ tässä majakan valon ja sumutorven hoitamisessa. Bengtskärin majakan ensimmäinen majakkamestari oli nimeltään Carl Alfred Carlson. Hänen lisäkseen majakassa työskenteli 3 majakanvartijaa sekä sumusireenin hoitaja perheineen, yhteensä 15 ihmistä. Majakanvartijoiden vartiopaikka sijaitsi tornissa valohuoneen alapuolella. Ympäröivää merialuetta valvottiin tarkasti ja säähavainnot kirjattiin useasti päivässä päiväkirjoihin. Jos sumua tai merisavua alkoi muodostua, annettiin hälytys sumusireenin hoitajalle, joka käynnisti sireenin. Kyllä se lisäsi turvallisuutta huomattavasti. Ja paitsi että kauppamerenkulku hyötyi tästä majakasta, niin myöskin kalastajat hyötyivät. Että hehän siihen aikaan kalastettiin pienillä veneillä, jopa monta merimailia Bengtskärin ulkopuolella. Ja tämä majakka oli kalastajille hyvin tärkeä. Heidän työssään. Sen lisäksi, että majakka oli työpaikka, se oli myös työntekijöidensä koti. Majakan pohjakerroksessa oli suuri konehuone, jossa sijaitsi sumusireenin moottorit ja kompressorit. Pohjakerroksessa oli myös työpaja, ruokakellari ja yhteinen leivintupa.
Ensimmäisessä kerroksessa sijaitsi 3 majakanvartijan asuntoa ja 2 yhteistä työhuonetta, joita kutsuttiin veistosaleiksi. Toisessa kerroksessa sijaitsi majakkamestarin ja 1 majakanvartijan asunnot sekä yhteinen eteishuone. Majakan ullakkokerroksessa oli konttori, varastotilaa sekä suuri sumusireenin torvi. Naisilla oli kädet täynnä taloustöitä ja lapsenhoitoa, että kyllä siinä työtä tehtiin aamusta iltaan. Mutta tietenkin välillä oli sitten nämä jotain juhlallisuuksia. Bengtskärissä vietettiin häitäkin ensimmäiset vuonna 1914, jolloin majakanvartija meni naimisiin toisen majakanvartijan tyttären kanssa. Ja siinä tapahtui sellaista, että he suunnittelivat, että häiden aamulla he lähtee pappilaan vihittäväksi ja kun laittoivat purjeveneen kuntoon. Kun aamulla heräsivät, niin oli täysin tyynisää. Ei mitenkään voinut purjeveneellä päästä pappilaan, jonne oli 20 kilometriä hiittisiin. He joutuivat ottamaan soutuveneen ja soutivat sitten pappilaan. Ja illaksi he tulivat sitten takaisin majakalle ja siellä vietettiin häät. Vapaa-aikoinaan majakan henkilökunta kalasti ja metsästi ahkerasti. Myös puutyöt olivat suosittua ajanvietettä. Who Would Starts Bladet julkaisi kesäkuun 6. päivänä 1914 majakkamestari Carlsonin kirjoittaman kirjeen. On ymmärrettävää, jos joku ihmettelee, miten me täällä majakalla saamme aikamme kulumaan pimeinä talvipäivinä. Haluan sen tähden muutamalla sanalla lyhyesti kertoa asiasta. Viran toimituksessa on majakanhoidon lisäksi lehtien ja muun kirjallisuuden lukeminen pääasia. Vapaa-aikana puutyöt ovat etusijalla. Useimmat henkilökunnan jäsenet ovat itse vapaa-aikanaan valmistaneet omat huonekalunsa. Jos intoa työhön riittää, ei aika tule pitkäksi. Mitä naisväkeen tulee, heille on yllin kyllin tekemistä lasten ja kodinhoidossa. Naisille ei juurikaan jää vapaa-aikaa. Kahvikutsut ovat harvinaisia eikä kortinpeluuta esiinny. Edes 10 vuotta ei majakan valmistumisesta ehtinyt kulua, kun sen asukkaat jouduttiin ensimmäistä kertaa evakuoimaan vuonna 1914. Ensimmäinen maailmansota oli syttynyt. Majakan vartijat eivät tienneet sodan syttymisestä ennen kuin sinne tuli luotsilaitoksen laiva, joka kertoi, että on syttynyt maailmansota. Ja Venäjältä on tullut semmoinen käsky, että kaikki Suomen majakat on sammutettava. Ja majakkaväki evakuoidaan. Majakanvartijat olivat evakossa koko talven, mutta sitten kun sota ei näyttänyt loppuvan, niin he kyllästyivät asumaan sukulaisten luona ja päättivät kesällä 15 muuttaa takaisin majakalle. Ja siellä he asuivat sitten, vaikka sota oli käynnissä, eikä majakka ollut toiminnassa majakkana, mutta kotina se kuitenkin toimii. Majakan valo sytytettiin uudelleen turvaamaan laivareittejä vasta 1919, jolloin kaikki ympäröivät vesistöt oli puhdistettu sodan aikana asetetuista merimiinoista. Elämä palautui uomiinsa ja nyt sodan jälkeen Suomesta oli tullut itsenäinen valtio, että majakka oli nyt sitten itsenäisen Suomen hallussa. Ja sotien välinen aika oli ilman muuta majakan kukoistusaikaa. Näissä 5 perheessä oli paljon lapsia. Enimmillään lasten lukumäärä majakalla oli 21 ja asukasmäärä 32. Vanhempien lisäksi siellä asui myöskin opettaja, joka piti lapsille koulua, että heidän ei tarvinnut mihinkään lähteä pois kotoa käymään koulua. Ja vielä erikoisuutena tässä
sotien välisenä aikana oli salakuljetus. Kieltolaki astui voimaan vuonna 19 ja sen jälkeen alkoi salakuljetus. Ja Bengtskäristä oli hyvä näköala tähän salakuljetusliikenteeseen ja viranomaiset toivoivat sitten, että Bengtskäristä ilmoitetaan heille, jos näkyy salakuljettajia. Mutta yhtään ilmoitusta ei tehty, koska salakuljettajat olivat näiden majakanvartijoiden sukulaisia ja tuttavia, niin ei heitä haluttu ilmi antaa. Varmaan saatiin vähän palkkaakin siitä. Ja kieltolakihan loppui vasta 32, että tämä oli pitkä aika, kun tämä salakuljetus siellä rehotti ja toi vähän jännitystä elämään. Talvisota syttyi marraskuun 30. päivänä 1939, jolloin Neuvostoliitto aloitti hyökkäyksen Suomeen. Suomi ei ollut myöntynyt esitettyihin aluevaatimuksiin, joihin kuului vuokrata Hankoniemi Neuvostoliiton laivastotukikohdaksi. Bengtskärin majakan valo sammutettiin ja henkilökunta evakuoitiin. Majakka muuttui tähystys- ja tulenjohtopaikaksi. Neuvostoliitto vaati ja sai Hangon itselleen laivastotukikohdaksi. Hanko oli heille tärkeä osa Leningradin puolustusstrategiaa. He halusivat perustaa Suomenlahden suulle tykistösulun, joka estäisi vihollisen laivoja pääsemästä Suomenlahdelle ja uhkaamasta Leningradia mereltä päin. Vuoden 1940 maaliskuussa solmittiin Neuvostoliiton kanssa talvisodan rauhansopimus, jonka ehtojen mukaisesti Hankoniemi ja sitä ympäröivät alueet vuokrattiin Neuvostoliitolle 30 vuodeksi. Bengtskär ei kuitenkaan kuulunut vuokrattuun alueeseen, vaan sieltä jatkettiin tähystystoimintaa. Nyt tähystyksen kohteena oli Neuvostoliiton tukikohta Hangossa. Ja siinä tilanteessa sitten, kun jatkosota syttyi kesäkuussa 1941, niin Bengtskär oli tärkeä tähystys- ja tulenjohtopaikka Hangon rintamalla. Suomalaisethan olivat sitten varustaneet rintaman Hangon ympäri, niin että Hanko oli käytännössä motissa. Ja niissä taisteluissa, joita käytiin Hangon rintamalla, niin Bengtskär oli erittäin tärkeä tulenjohtopaikka. Venäläisille oli päivän selvää, että suomalaisten rannikkotykistön ja laivaston tulta johdettiin Bengtskärin tornista. Koska Bengtskärin majakka oli tärkeä tulenjohtopaikka suomalaisille, niin venäläiset päättivät tuhota majakan. Ja he suunnittelivat tekevänsä yllätyshyökkäyksen keskellä yötä ja tarkoituksena oli vallata majakka. Ja sitten oli tarkoitus viedä sinne majakan sisään syvyyspommeja ja räjäyttää se. Kaiken kaikkiaan 32 suomalaista menetti henkensä tässä taistelussa ja noin 100 venäläistä. Mutta majakka pysyi suomalaisten hallussa, vaikka se oli saanut aika suuria vaurioita. Bengtskärin taistelun jälkeen kesällä 1941 niin tilanne rauhoittui Bengtskärissä. Ja sen jälkeen, kun venäläiset joulukuussa 1941 jättivät tämän Hangon tukikohdan, niin Bengtskärissä oli ihan rauhallista. Joulukuun 4. päivänä vuonna 1941 Suomen lippu vedettiin taas salkoon Hangossa. Toisen maailmansodan jälkeen elämä ei palannut entiselleen, sillä nyt päätettiin, että perheet eivät palaa enää majakalle. Nämä asunnot oli niin huonossa kunnossa ja todettiin, että on parempi, että vain miehet tulee sinne töihin. Ja he teki sitten siellä vuorotöitä pari viikkoa,
viikkoa tai kuukausi olivat yhteen menoon ja sitten vaihdettiin miehistöä. Mutta semmoisia parannuksia saatiin aikaan, että nyt saatiin puhelinyhteys Bengtskäriin ja Bengtskär myös sähköistettiin, että valo rupesi nyt toimimaan sitten sähköllä. Sinne hankittiin generaattoreita. Ja myöskin tämä sumutorvi, joka oli tuhoutunut taistelussa, niin se korvattiin tämmöisellä sähkökäyttöisellä nautofonilla. Automatisoitu Bengtskär sytytettiin 28. elokuuta 1968. Majakan vartijat jäivät töihin lokakuun loppuun asti varmistamaan, että automatiikka toimii. Suomen majakoita ruvettiin sodan jälkeen automatisoimaan niin nopeassa tahdissa kuin varat antoi myöten. Ja Bengtskär sitten joutui tämän automatisoinnin kohteeksi 60-luvun loppupuolella. Ja tämä oli kyllä kova isku paikalliselle väestölle. Paitsi että majakan vartijat menetti työnsä, niin sillä oli myöskin merkitys kalastajille. Ei niinkään se, että se automatisoitiin valon osaltahan, se ei vaikuttanut. Eli valo jatkui vilkkumistaan, mutta sumutorvi poistettiin, koska sitä ei enää voinut käyttää. Se edellytti, että joku on paikalla ja näkee, että nyt tulee huono näkyvyys ja sitten laittaa sen sumutorven soimaan. Ja tämä sumutorven pois jääminen, se suretti kalastajia. Kun lopputarkastus tehtiin vuoden 1968 lopulla, kirjattiin raporttiin, että majakka on siistissä kunnossa. Siitä olikin alkava pitkä alamäki, jonka aikana majakan rappeutuminen eteni surullisen nopeaa vauhtia. Jokainen ymmärtää, että kun tämmöinen kivirakennus jätetään kylmäksi autioksi, niin se rapistuu aika nopeassa tahdissa. Ja paitsi, että majakka oli säiden armolla, kosteuden armolla, niin myöskin siellä ruvettiin sitten tekemään aika paljon ilkivaltaa. Ajan mittaan merenkulkuhallitus kyllästyi kaasuliekin sammumiseen, joka johtui muun muassa vedosta majakan sisällä, joten kesällä 1983 kaasulyhty korvattiin sähkölyhdyllä. 80-luvun puolivälissä sitten merenkulkulaitos laittoi ilmoituksen lehteen, että majakka vuokrataan sellaiselle taholle, joka korjaa sen ja pitää kunnossa. Ja silloin perustettiin tämmöinen yhdistys, joka tarjoutui ottamaan vastuun majakan kunnostamisesta. Sen yhdistyksen nimi oli Pro Bengtskär. Mutta yhdistykselle oli ilmeisesti liian suuri urakka tällaisen majakan korjaaminen avomeriolosuhteissa. Niin että kului 7 vuotta, eikä valmista tullut. Majakkaan ei saatu edes lämmitystä toimimaan. Ja siinä tilanteessa sitten, kun majakassa vietettiin taistelun 50-vuotismuistojuhlaa vuonna 1991, niin kaikki saattoi todeta, että majakka on erittäin huonossa kunnossa ja on vaara, että se tuhoutuu. Paula Wilson alkoi toimia koko Bengtskärin kunnostushankkeen vetäjänä. Vuonna 1991, kun tätä muistojuhlaa vietettiin, niin ruvettiin miettimään, että olisi välttämätöntä tehdä semmoisia töitä siellä, että se tosiaan säilyy ja että pitää pelastaa majakka, kun Pro Bengtskär ei näköjään siihen pystynyt. Ja olin siihen aikaan, tai toimin Turun yliopiston suunnittelijana saariston kehittämisprojektissa ja sain sitten Turun yliopiston suostumaan siihen, että he ottavat vastuun tästä majakan
korjauksesta. Merenkulkuhallitus sanoi vuokrasopimuksen irti Pro Bengtskär-yhdistyksen kanssa tammikuussa 1992. Huhtikuussa Turun yliopisto kirjoitti uuden vuokrasopimuksen, jonka jälkeen työt saarella aloitettiin toukokuun 11. päivänä. Mutta kuinka hankalaa kauan kylmillään seisseen majakan kunnostus oli? Työ oli siinä mielessä hankala, että majakan seinissä oli valtavasti kosteutta, kun se oli seissyt 25 vuotta säiden armoilla. Ja kesti pari vuotta, kun vain piti lämmittää ja tuulettaa, että saatiin se kosteus pois seinistä ennen kuin sitten voitiin ruveta tekemään uusinta rappauksia ja korjaamaan kaikki vauriot. Koko kesän kestäneiden töiden jälkeen voitiin syksyllä käynnistää lämmityslaitteet talven varalle. Ensimmäistä kertaa 26 vuoteen majakka oli lämmin ympäri vuoden. Siinä samalla kun tämä majakka korjattiin, niin ruvettiin myös suunnittelemaan tulevaa käyttöä. Oli tietenkin tärkeää, että majakka saa jonkun käyttötarkoituksen, että se sitten pysyy kunnossa. Ei kannattanut vaan korjata ja sen jälkeen taas jättää rapistumaan. Ja silloin ajateltiin, että hyvä käyttötarkoitus olisi tehdä majakasta museo- ja vierailumajakka, koska sen historia on niin kiinnostava. Ja sillä periaatteella sitten nämä huoneet kunnostettiin osittain museotiloiksi, osittain kahviotiloiksi ja myös majoitustiloja ja kokoustiloja sitten sinne tehtiin. Ja kukaan ei kyllä silloin alkuvaiheessa osannut arvata, että majakasta tulisi niin suosittu nähtävyys kuin mitä se nyt on. Mutta näiden matkailutulojen turvin sitten majakka pystytään pitämään kunnossa. Et sinne majakka ei saa minkäänlaista tämmöistä jatkuvaa avustusta, vaan se toimii omillaan. Työt Bengtskärissä jatkuivat vuoteen 1995, jolloin kaikki oli vihdoin valmista ja elokuun 18. päivänä majakka vihittiin uudelleen käyttöön. 300 kutsuvierasta saivat nauttia lämpimästä ja tyynestä päivästä auringon paistaessa kirkkaalta taivaalta kuin kunnioittain Bengtskärin hyväksi tehtyä valtavaa työtä. Tänä päivänä Bengtskär on suosittu matkailukohde, jonne kesäaikana saapuu joka päivä kiinnostuneita ihmisiä läheltä ja kaukaa. Bengtskärin järjestetään risteilyjä sekä Hangosta että Kaasnesista. Ja näillä risteilyillä sitten niihin kuuluu opastus Bengtskärissä. Ja siellä voi tutustua majakan vartijan asuntoon, tämmöinen museoasunto on ja sitten erilaisia näyttelyitä ja jokainen, joka haluaa, voi kivuta tornin huippuun. Siellä 52 metriä merenpinnan yläpuolella, niin siellä on hieno upea näköala avomerelle. Ja sitten tietenkin siellä on kahviloita ja majoitustiloja. Yritykset voivat siellä pitää kokouksia tai virkistysmatkoja tehdä sinne. Ja myöskin perheet. Heinäkuussa majakassa on vilinää ja vilskettä ja melkein joka yö siellä yöpyy perheitä. Ja lapsillekin tämä on kiva paikka, tämmöinen muumin henkinen satumainen paikka. Yleensä uskoisin, että suurin osa ihmisistä tulevat Bengtskäriin kuullakseen historiasta ja nähdäkseen omin silmin, että missä on taisteltu ja mitkä on taistelun jäljet ja minkälaisissa olosuhteissa perheet asuivat siellä majakalla vuosisadan alussa.
Tällä kertaa historia on ehkä opettanut ihmisille jotakin, sillä enää ei Bengtskärin hyvinvoinnista tarvitse huolehtia. Bengtskärin tulevaisuus on turvattu, koska Turun yliopistosäätiö, joka on ostanut majakan, niin heillä on tarkoitus ylläpitää tätä majakkaa tämmöisenä museomajakkana ja perinteitä kunnioittaen ja vaalien sitten huolehtia siitä, että se tulevaisuudessakin toimii tämmöisenä ikkunana tähän Suomen historiaan ja sotahistoriaan. No, uskoisin, että majakat kiinnostaa ihmisiä, koska ne on tämmöisiä tiennäyttäjiä, antavat valoa, tuovat turvallisuutta, edustavat tämmöistä turvallisuutta tässä maailmassa ja usein ovat avomerellä, meren äärellä nämä majakat, niin sekin kiehtoo ihmisiä tämä meren ääreen pääseminen ja se merellinen luonto. Että niissä on jotain taikaa.